No niin. Nyt lähdetään talliin. Bananella palla bomba. Yeah, yeah, bananella palla bomba. No niin, nyt me tultiin just toi ylämäki täältä. Ja nyt me ollaan ihan just lähettiin siis. Tässä mä menen siis ilman satulaa. Ja niin. Mä voisin seuraavaksi vaikka kuvata kun ravataan, mutta ei, tässä on akku aika lopussa, niin ei viitti käyntiin hirveästi kuvata. Ja nyt me mennään keskellä tietä, mikä ei ole kovin hyvä asia. It's a beautiful